Veli-Matti Vittasmäki, aluksi sut valittiin kapteenistoon Tapparassa. Tulit uutena jätkänä tällä kaudella. Minkälainen juttu se on sulle henkilökohtaisesti, kuinka ylpeänä kannat aata rinnassa? Onhan se suuri kunnia, että tietää siitä, että on tehnyt jotain oikein ja on esimerkillinen muille sitten, että on sillä tavalla helppo seurata. Tässä nyt katsonut teidän tekemistä, niin päivittäinen vaatimustaso on ollut todella kova, mikä on sitten heijastunut positiivisesti peleissä. Niin millainen meininki sun mielestä joukkueessa on? Mun mielestä on niin kuin rento, mutta se on ihan selvää, että jos haluaa kehittyä jotain voittaa, niin pitää olla tavoitteet ja vaatimustasot korkealla. Että se sopii kyllä meille enemmän kuin hyvin. Että se on kyllä ollut hienoa seurata, että joka päivä tehdään niskalimassa töitä, mutta sitten silti se pilke silmäkulmassa. Tänään päästään ensimmäistä kertaa kotiyleisön eteen, meidän kotipeli. Niin millaista päästä kurvaille tuonne Hakametten jäälle fanien eteen? Onhan se ihan siistiä, että saadaan nyt vähän niin kuin ensin vaikutelma, vaikka jotkut varmaan oli seuraamassa Jäsenskappia jo, mutta iso juttu meille ja tulee varmaan vauhdikas peli. Tänään vastassa Salzburg, niin millainen joukko ja millaisia juttuja heidän pelistä jäi mieleen viikko sitten? Tosi kova joukko on vastassa, että luistelee ja tekee töitä paljon, että tykkäävät heittää kiekkoa päätyyn ja sieltä on sitten tultava sieltä painealta pois, että jos haluaa voittaa aina kaukalosta poistua. Että varmasti kova fyysinen kamppailu tulee. Loppuusta vielä, niin millaisilla asioilla tänään pitää pystyä pelaamaan, että raavitaan uudestaan voitto Salzburgista? Kyllä meidän pitää pystyä vastaamaan siihen luisteluun ja pitää työmoraalia työ korkealla, että tehdään enemmän duunia kuin vastustaja, niin sillä pääsee aika pitkälle.